Eli soraikkojen kutualueiden seurannassa olennaista on niin kuin tiedostaa ne hyvät alueet, ne laadukkaat alueet, koska kutusoraikon määrä ei korvaa laatua. Ja taimen tarvitsee oikeastaan yllättävän pienen alan toimivan hyvän lisääntymiseen. Isompikin kala voi kuteen, niin se on vain pari neliöä. Ja sen takia luonnon soraikkoja luonnonkoskista tai peratuista tai kunnostetuista koskista voi löytyä aika helposti. Se on sit hyvin pieniä aloja, joita täsmä kunnostamalla saadaan tuottamaan erittäin hyvin sitä poikasta. Et jos poikasi on koskessa vähän, niin todennäköisesti se selittyy sillä, että siellä on paljon soraikkoa hiekottuneita, jotka toimii todella heikosti eikä tuota pienpoikasia. Määrä ei korvaa laatua soraikkojen osalta. Hyvä toimiva kutusoraikko edellyttää pituusleikkaus- ja poikkileikkausprofiilin niin kuin sopivaa kaltevuutta ja muotoa. Täsmäkunnostuksilla pyritään sitä edistämään, eli pudotuskorkeutta pitää olla 5-10 senttiä tämmöisellä 10 metrin matkalla. Mutta sitä ei saa olla liikaa, koska silloin, jos se on liian jyrkkä, niin silloin on vaarana, että tulvaolosuhteissa se soraikko huuhtoutuu pois. Jos tuossa alapuolella on joku padottava tekijä, tulvilla se nostaa veden korkeutta nopeasti ja tämä muuttuu seisovan veden alueeksi ja tämä hiekottuu. Eli se on hirveän pienestä hienosäädöstä kiinni, että pysyykö ne virtausolosuhteet sellaisina, että juuri sen kokoinen soraikko pysyy juuri siinä paikassa paikoillaan ja puhtaana. Sitä ei voi aina etukäteen tietää, että kuinka hyvin se toimii, ja sen takia kunnostuksien jälkeen pitäisi aina tehdä seurantaa ja sellaista hienosäätöä niihin pituus- tai poikkileikkausprofiiliin, jolloin saadaan se haluttu lopputulos. Kun miettii kalojen kutupaikkoja virtavedessä, niin sehän menee sillä tavalla, että pienempi kala kutee hienojakoisempaan soraan ja iso kala, vaelluskala, 5-6 kiloinen, niin se tarvii sitten tällaista 5-10 senttistä paljon karkeampaa pohjaa. Ja kaikissa virtavesissä pitäisi olla sekä että sopivaa hienompaa materiaalia pienemmille emoille ja karkeampaa ja astetta syvempää pohjaa isommille kaloille. Jos kysyntä ja tarjonta tältä osin ei kohtaa, niin pienikokoisen kalan kuteminen karkeampaa pohjaa ei anna hyvää lopputulosta. Ja iso kala, jos joutuu kutemaan hienojakoisempaa materiaalia, niin se kaikki vaan huuhtoutuu, kuluu pois. Lopputulos on surkea. Että kutusoraikkoja kun kunnostaa, niin kannattaa kunnostaa erikokoisesta materiaalista hyvin erilaisiin virtausolosuhteisiin, niin silloin löytyy sopiva kutupaikka kaiken kokoisille kaloille kaikissa eri virtausolosuhteissa. Purossa on hyvä tiedostaa, missä ne soraikot on ja mitä siellä tapahtuu. Tämä alue on sellainen, missä kalojen ei ole havaittu kutevan aikaisemmin. Nyt me tehtiin säädöt tähän ja virtausolosuhteet on kutemiselle paremmat. Nyt tämä paikka, niin tämä oli tasaisen matala ja tähän on kaivettu ämpärihuhtelumenetelmällä tällainen astetta syvempi kohta, jolloin se pääsee nousemaan tuonne soraikkoon ja se todennäköisesti edistää kalojen niin kuin viihtymistä, kutukalojen viihtymistä tällä alueella. Nyt tässä on myös yläpuolella soraikkoa ja käytännössä purossa aina jonkin verran soraikko liikkuu ja kun ne on tälleen sarjassa, niin silloin ne täydentää toisiaan ja sen yhden sorapaikan kuluminen ei tarkoita sitä, että se soraikko katoaa minnekään, vaan se on sitten seuraavan kutupaikan hyödynnettävissä, että tämmöinen soran liikkuminen ja soraikkojen muuttuminen on olennainen osa ihan luonnollista prosessia. Sen takia soraikko tulee ja menee, mutta se missä tilassa ja miten sitä tarvittaisiin, se pienimuotoisesti ylläpidon keinoin niin voidaan edesauttaa, niin siinä voi pienet parannukset niin olennaisesti edistää taimenen kudun onnistumista.
Joo, nyt tässä kun soraikkoa haluaa arvioida tarkemmin, mistä se koostuu, siellähän ei saisi olla hiekkaa sisällä. Ja jos se on kauhean liettynyt, niin se voi tarvii ylläpitoa joko talikolla tai ämpärihuhtelumenetelmällä. Ämpäri saa helposti sen hiekan sieltä pois, ja jos se on tosi paakkuuntunutta, niin tuolla saa sen rikottua. Mutta tämä ämpärimenetelmä sopii ja toimii silloin, jos veden syvyyttä on alle 20 senttiä. Ja talikko taas toimii kaikkein parhaiten silloin, kun on korkea ja tosi nopea virtaus, koska tuolla talikolla, niin se hiekka ei muuten mene sieltä pois, mutta ämpärimenetelmällä niin kaadetaan tälleen vettä yksinkertaisesti siihen puhdistettavaan paikkaan, niin sieltä nousee hiekka pois sieltä soraikosta samalla tavalla kuin naaras, kun se kutee, puhdistaa sitä kutupaikkaa. Voitko Mika demonstroida talikkopuhdistusta? Sillä siis rikotaan pintaa ja pyritään tekemään sellainen pieni häiriö siihen, ja silloin jos siinä on vähän parempi virrannopeus, niin silloin se hiekka tuli sieltä pois, mutta tämä virtaus ei ole nyt ihan optimaalinen tehokkaaseen talikkopuhdistukseen, että nyt näissä olosuhteissa niin ämpärimenetelmä on parempi. Virtavesien, purojen, koskien, kutusoraikkojen seuranta, niin sehän on oikeastaan virtavesien ja vaelluskalojen elinympäristöjen aika kokonaisvaltaista ja pitkäjänteistä seurantaa. Siellä tapahtuu muutoksia eri suuntaan luontaisia ihmisen toimesta, ja sen ymmärtäminen avaa niitä kysymyksiä ja ehkä antaa paremmin viitteitä siitä, että mitkä on ne taimenen elinkierron pullonkaulat, ja tässä tarvitaan monenlaista oppimiskäyrää ja havaintoja ja ymmärrystä ja kyseenalaistamista. Ei tämä ole rakettitiedettä, tämä on niin kuin havaitsemista ja havaintojen niin kuin tulkintaa. Ja niistä voi olla ihan hyvä keskustella, ja asiantuntijalta voi sit saada lisää vinkkejä todetun jonkun ilmiön niin kuin ymmärtämiseen, että mikä muuttaa soraikkoa ja mikä muuttaa vedenlaatua. Kala reagoi kaikkeen siihen.